Lähettäpä siitä pyörittelemään tuota radiota tuota ja samoilla sävelillä kuin ennen, niin puhelinnumero, millä pääset lähetykseen, on 0414908018. Katsotaanpa sitten tuota seuraavata kysymystä. Terve, moneen suurin piirtein lähetys kesti. Niin pitkä kuin lähettään puar. Eikö se näin ole? Kyllä. Tai sitten toinen vastaus, että niin pitkä kuin rupeaa pituuttamaan, niin paljon, että ei kehty. Niin. Mutta tuota, luultavasti tuota, niin pitkä kuin lähettää sitten ne restauranttiin, niin siihen asti sitä pyöritellään. Mutta otetaanpa tuosta puhelua ja... Hallo. Pistäpä radio heti pientä pois, niin taas. Joo, laita pois. Joka on kerkesit laittaa. No niin, morjesta Potto. Morjesta. Pikku mäessä ja sitekin olua. Meinnäkö jo olla, että ruppee nuppiin kilahtamaan? No pikkuisen ruppee nuppiin kilahtamaan. Niinhän se pitää. Mites tota, katsotaanko ammumahista, et varmaan kattelu. Ja mitä katonko? Ampumahiihto, kattelitko tuon? En oo kahtanut ampumahiihto. Eikö oo sun laiho? Ei, vittu semmoista kettokaa. Vittu, missä se minun mikki? No minun mikki on tässä. Minä menin sekaisin näissä linjoissa. Pistettepä tuosta toppi, tuo on vittu joku remiksi tuo saatana musiikki. Se olisi jatkunut saatana montakohan minuuttia, olisi jatkunut, mutta liian pitkä. Pistetään nyt Tuhjaisen niin mikki pieleen, että yes. Se saa sinne jotta ulista, jos sille jotta... sanottavata. Siellä on tullut kysymys, että minkälainen homoskene Iisalmessa on, onko tuttu? Mikä se semmonen on? Homoskene. Ei mitään tajuttiä. Mitä se tämä homoskene tarkoittaa? Tarkoittaako se sitä, että onko teillä homoja, paljonko teillä on homo? Vai onko teillä homo? Ei teillä muuten homoparia oo. Ei joo. Paria? Ei oo puareja. En osaa kyllä tuohon vastata mitään, että kylläkö tätä saattaa homojakin olla, mutta enkä, että minä tiedän, että tunne. Jokkaisellähän kyllä periaatteessahan se homma mennönä, että aina pitäisi olla niinku yksi semmonen homokaveri, yksi taskuhomo kaverina. Tiedätkö minkä takia? No. Minäpä selitän tämän. Sen takia pitäisi olla aina yksi homokaveri, koska homoilla on paljon naisia kaverina. Niillä on naisia, vain naisia, niin aina kannattaisi olla yksi homo, niin kato, niin sitten sanoo sille homolle aina, että tulee hän käymään, ota kavereita mukaan, niin sitä tulee vaan naisia. Sitten vois niitä viikkoa. Joo, moro. Moro, moro. Kuule, saanko kysyä näistä niin sanotusta homoavioliitosta? Kysy. Niin, onko sun mielestä oikein vai väärin, että hintit menne naimisiin? Ei, mulla on mitään sitä vastuuta, että jokkainen katsoo tehdä elämällä mitä haluaa. Niin, että sä ajattelet, että silleen sä, että jos tuolla vintiolla vähän nöyriin, niin se on ihan sama, että kumpi siellä on, mies vai nainen. No sama, että eihän se, ei se minulta ole pois, jos tota, kaksi miestä nussii tai mitä ne tekevätkö, niin eihän se minun elämästä ole pois. No ei ole, mutta tiedätkö, että minun elämästä on pois? No mitenkä niin? No, vittu, mä en voi sietää vittu homoille. No miten, mikä siinä niinku tekee se, että... Anteeksi. Että mikä siinä niinku tekee sitten, että sinä et pysty sietämään niitä? No vittu, saatana, tommosia ruskia reijän rikareita, niin... Minä en voi satana sietää. Anna anteeksi. No ei se. Se on sinun, kato Jokkasellahan on se oma mielipiesi, että se on se, sinä ajattelet niin ja minä ajattelen näin, mutta mikä sinä niin kuin sinua eniten niin kuin sitä ettoa, että mikä sinä on niin kuin se pahin? Mikä eniten ärsyttää? Niin. Se, että vittu kaksi hinttiä menee vittu vilti alle ja leikkii, jotta saatana rakastavaa, niin vittu mua niin ärsyttää. Mutta eipä se, jos ajattelin näin, että ne menee naimissiin ja ne sillä kotona köyrivät ja vettävät tosiaan perisissä, niin ehkä tuu meiltä ole pois. No ei se meiltä ole pois, mutta on se tulevilta sukupolvilta, vittu. Ajattelin, että sillä, että
nämä homot, kun ne vettää toisiaan perseeseen, niin ei synny lapsi. No eihän niitä synny, mutta en minä... Ei, niin ihmiskunta kuolee siinä. Tai en minä nyt usko, että niitä nyt niin paljon rupeaa tulemaan, että tässä rupeaa ihmiskunta vuorossa olemaan. No eikö vitsi. muutama homo siellä tiellä, niin ei se hattu mitään. Meinaako? Mutta ootko vaan sinäkin homoja kavereissa, kato, niin siltä tullut naisia sitä kautta. Ei, helvetti. Ota yksi semmonen taskuhomo kaverissa. Taskuhomo? Niin. Ei jumalauta mikään taskuhomo. Kerro. No, näistä homoista. No kerroppas. Mikä on taskuhomo? Taskuhomoko? Niin. Se on semmonen, kato... Taskuhomo, että se on vähän semmonen kato kaveri. Kaveri, että... Semmonen pikkunen. Hyi helvetti. Mitä? Eikä ajatus kuulosta hyvältä? No ei kuulosta hyvältä. En ikinä halua mitään taskuhomoa omaksi kaveriksi, joka hiippailee tuolla. Mutta eihän sinä mitään, niin kato niin... Otat yhden homon kaverin, niin kyllä se sitä ruppee luistamaan. Mitä tää homon kaveri homma? Niin. Minä? Niin. Voi vittu saatana perkele. Sanotaan ihan rehellisesti, saatana kuollu homo paras homo. Niin, mutta jos otat taskuhomon kaveris, niin... Sinä... En edessä ota mitään taskuhomoa kaveriksi, en. Edään. Mutta sinäkin, mutta ajattelepa sitä näinpä, että jos sinä otatko tuon sen homon kaverisi, niin se sitten edes auttaa sitä, että sinä saat paljon pillua. No, saanko ystävällisesti kertoa, että olen nyt sen verran pillun perään, että vittu mä en mitään taskuhumoa kaipa. Niin, mutta kun sulla on se homo kaverina, niin se tuopi sulle pilluja, kato, kun sillä homoillahan on pilluja, kato, naisia vaan kaverina yleensä. Homo tuo mulle pillu. No niin, kato, kun homoilla on naiskavereita, eihän niillä yleensä ole mitään muita kuin naispuolisia kavereita. Ootko näin auto? Vielä helvetti viikki. Vielä helvetti viikki. Voi vittu. Etkö ole näin ajatellut asioita ikinä? En ikinä ole ajatellut sillä ja... Tota, helvetti viekän, tulee hintti vastaan, niin se on ex-hintti. Minkä mennut? Meinaa. Kyllä helvetti, että mä inhoan. Mikä se on se, joka on sillä hepalla ja se saattaa tyyys? Hätiä. Sillä on otettavasti puhelua tuosta linjalle ja hallot. No haloja. Halo. Menikö tää potturadioon? Kyllä. No hei, täällä on harmaa korva. Hyvää iltaa kaikille. Harmaa korva, kun siellä on. No täällä on pottu joukko, kuule korva Jussi. No mitä se korvaa? Mitä minä? Kato, mä oon tässä 2 kuukautta ollut selvin päin, niin tänään ajattelin vähän sitten riipasta kännin päälle. Mullahan on Jussi muuten se yksi video, missä sä kuset siihen kirkon seinään. Onko? se on vissiin YouTubessakin ja siitä sitten tää yksi, kuka tää nyt olikaan, joka teki siitä jonkun ilmoituksen vittu. Ei, se on YouTubessa. Eikö vai? No ei, no luulen, senhän jos pistäis julkissa, sitähän luulen nousis paskamyrsky. Mä varmaan nousis. Se jätkä kusi kirkon seinään. Pissattiin vähän niin. onks se tulossa kuule tänä vuonna mihinkään tämmösiin tapahtumiin? No kyllä ne varmaan nuo saattaa enimmäkseen nuo torimiitit olla, mitkä minua kiinnostaa. Niin, eli sä et tuu tota ensi kuussa tonne Tube Family Nightiin, no niin sä et tuu näihin lippupaskoihin. Ei, pittu, niihin kannata mennä. Rakas onnea matkaan. Rakas onnea matkaan. Sinä ansaitset kyrpää. Ja näin. Täältä jatkuu potturadio Iisalmen raikkaiden vesien ääreltä. Olvin valtakunnasta. Hujana kertoi tuossa just tupakkataavalla, kun oltiin hyvän jutun, niin... Tiedä, kun Iisalmessa on ollut semmonen... No, miskä sitä nyt sanois? Homoseksuaali.
Ja tota... Joku semmonen se oli. Se on naisessa kuulemma joskus pukkeutunut ja lähtenyt baariin ja siellä se on kuule miesten kanssa nuoleskellut ja se on niin naisen näköinen ollut. Se on siellä, se on miehet on nuolusta ja tota, loppuillasta on sitten näyttänyt hammen alta, että sieltä löytyy tämmösetti vehket, niin tuo on minusta semmoinen hyvä tarina periaatteessa, että no mietitte, jos miettii näin, mitä minä olen nyt tuota taimaalaisia ladyboyta kahtonut, niin ei vittu, nämä on nämä ladyboyt, niin nehän on hyvän näköisiä, vittu tää ne on hyvän näköisiä. Ei minua haittaa, vittu pallit kiinni, vittu teipillä mahoa vasten ja nussis persereikkä, eikä, siinä ihan varmaan menis kännissä, ei mitään ongelmata. Jos on niin vittu nuoma niin hyvän näköinen, vittu kun se kun akala, se kun saatana, se on kun vittu superstaari saatana, kun on niin vittu malli, niin mikä siinä? Niin tuoko se, Hujanen näyttää mulle just kuvaan sitten, tuoko se on? Vittu tuo on ihan akan näköinen. Kyllä. Se on taettelija nimi sillä. Kyllä, tuota vois nussia. Ihan akan näköinen. Kato ihan männynä, kato keskiverto. Tuohan ihan kututta. Tuossakin vittu, niin tuommoinen on kyllä blondisverinen niin hiukset ihan kuin akka. Onko sillä tissittis, saatan? On sillä. Onko se vittu, onko se tehnyt jollain? Onko se kärsileikkaa? Onko se? On, millä se on nuo tissit tehnyt? Ei vittu, kun tuu tänne tuo akka. Minä en ole, ei kun ukkoko se leikki? Joo. Kun tuuhan käymään tänne, niin minä nussin sitä, saatan. Vittu Hujanen, nyt lennetään aurinkoon, saatana. Yes. Se on kansa, Haasmyllyhän on kansan niin ysääriä tavallaan, silloinhan se on ollut 90-luvulla. Suosi jossain parhaillaan. Haasmyllyä sitten on tuo toinen tuo, mikäs vittu se olikka. Haasmylly ja... Mitäs niitä nyt... Ei, kun se toinen suomalainen. Mikä vittu se nyt on? Raptori. Joo. Raptori on toinen kansan, niin... Minä muistan, kun minun sisko... Minä olin silloin itse 7-vuotias siskohan, kun luki niihin keikolla, niin... Vittu oli aina tississä niihin nimmareita ja näin pois. se oli sitä aikaa se. Lähettä. Ei, kukkaan jaksa sillä Iisalla. Lähettä. Myö lähettä, tulukkeen vaan hakemaan. No, tehdään uukkari. Haettaa. Eikö haettaa? Haettaa, kuusikki sattuna haettaa. Lähettän tahkolle, vittu nykorki keikolle lähettää. Käkkärikiemys jollain mersulla tehtävä. Kaikki pimperot. Kuulutus, me olemme tulossa tahkolle. Meidän kyytiin mahtuu aina se 12. Jes. Halo. No morjesta, on se pottu siellä. On. No Oulusta soitelee. Mutta mulla itsellä niinku huvittaa, kun kuuntelee tuota radioa ja on just näitä saatana filasoittajia. Niin oikeasti, eikö ole muuta elämää oikeasti kuin tuolle niinku... Kun se niinku lähetyskin tavallaan kärsii siitä, kun ne perseet tuolle, nuo pikkupeninkat tuolla. No eihän ne jää vittu, kun ne soittelilla pääsit omista numeroista, vittu, tai äitisen numeroista tai isäsen numeroista, niin vittu, laitetaan julkisen sen numerot, niin loppu se soittelu, saatana. Mä en niin ymmärrä sitä, kun muistelen, kun itse olin teini, joskus, on sitä 10 vuotta aika, yli 10 vuotta, niin ihan oikeastaan, no maailma oli erilainen, ei tämmöisiä potturadioita ollut eikä mitään, mutta kumminkin ne ihmetyttää, mutta kyllä mulla on itsellä sitä, mitä vittua oikeasti, ei ole parempaa tekemistä. Niin jotain, niin kyllä se tuo nuoriso on muuttunut siitä, kun itsekin on nuori, niin kyllä sitä ihan muita juttuja touhuttiin. No itse rastailin mopoa, saatana. Muita juttuja touhuttiin, kun härkötti ihmisiä ympäri vuorokaavat, että kyllä sitten vähän nykynuoriso, niin on se muuttunut, ei sitä pese yli eikä ympäri. Pillun päälle ymmärretä mitään, kun kysellään, pittutellaan internetistä, miten saadaan pillua ja... Päristään netissä, niin ei se hyvin valoisalta näytä tuo homma, kyllä. Sekin, jos haluaa pillusta ottaa tietää, niin se pitää vaan uskaltaa mennä ja katsoa ja kokeilla ja näin poispäin oikeasti nussia, niin siitä se huomaa, no, että... No mitenkä tämmöisistä kavereista nyt on koettu, kun niin teillä netissä pärissä on illat pitkät vittu, niin
Kyllä sitä on toivo aika kaakana. Niin. No niin, ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, ja nyt me ruvetaan Hujasen kanssa, niin Hujasen kanssa tehdään semmoiset hommat, että Hujasen kanssa tehdään semmoiset hommat, että nyt me laitetaan linjat kiinni ja ruvetaan valmistautumaan tahkolle lähtöön. Meidän pitää kuitenkin tässä käyttää koiraa pihalla vielä ja kaikkea tämmöistä jännää pientä, mutta kiitos kaikille kuuntelijoille tästä illasta ja ketä on tahkolla, niin tahkolla nähdään. Tahkollapa nähdään tunnin päästä ja näin poispäin, mutta Potturadio lopettaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän. Kuuntelet Potturadion lähetystä suoraan Iisalmen raikkaiden vesien ääreltä. Voit soittaa Potturadion numero 041-490-8018. Voit myös lähettää viestiä osoitteeseen pottudoc@gmail.com. Pillut ja tissit paljaa, se on vittu, tsau!